Vuokrannäyttö.fi on siirrettävien LED-näyttöjen vuokraukseen erikoistunut yritys. Toiminta-alueenamme on koko Suomi. Tällä hetkellä meillä on 18 isoa ja erittäin hyvälaatuista näyttöä. 9 näytöistämme on myös hydrauliikka, jonka avulla näytön alareunan saa nostettua yli 2 metrin korkeuteen. Näyttöjemme koot vaihtelevat pienimmästä 8 neliöstä aina 2 suurimpaan, joiden koko on peräti 16 neliötä. Suurin asiakasryhmämme on tapahtumajärjestäjät, kuten urheilutapahtuma, musiikkitapahtuma ja messutapahtumajärjestäjät. Näyttöjämme vuokraavat myös yritykset kaupallisiin mainos- ja tiedottamiskäyttöön. Toimialojen kirjo on suuri. Laitteitamme hyödynnetään myös teollisuuden huoltoseisokeissa ja rakennustyömailla. Kasvava asiakasryhmämme ovat yksityisasiakkaat, jotka vuokraavat näyttöjä erilaisiin tilaisuuksiin. Olemme erikoistuneet ainoastaan siirrettävien LED-näyttöjen vuokraukseen ja niiden kuljettamiseen. Yli 200 vuokrausta vuodessa erilaisissa olosuhteissa ja tehokas logistiikka tarjoavat edullisen ja laadukkaan palvelun ympäri Suomen. Meillä on paljon näyttöjä. 18 kappaleen ja yli 200 neliön LED-näyttökapasiteettimme mahdollistaa suurten kokonaisuuksien toteuttamisen. Tarjoamme edullisen ja laadukkaan palvelun ympäri Suomen kaikissa olosuhteissa. Ole rohkeasti yhteydessä näyttömieheen. Haluan palvella juurikin sinua.